Meitä kohdellaan todella huonosti. Ihmisellä ei enää ole turvallinen olo tällä maan päällä tämän yhteiskunnan takia. Ja on tämä Agenda 2030, joka pyrkii siihen, että ihminen ei enää omistaisi yhtään mitään ja se olisi täysin tämän järjestelmän käytettävissä, täysin orja. Niin. Miksi enää tällaista järjestelmää tukea millään lailla ja elää sellaisessa? Maailma on tarvinnut tällaista ihan niin kuin sairasta aikaa, jotta ihminen pystyisi tietoisuudessaan nousemaan ihan uudelle tasolle ja heräämään. Sekä että maaplaneetta kestäisi, sillä tämä maailman meno on niin hurjaa ja ihan tosi toksista ja likasta ja julmaa, että ei tämä maailma enää kestäisi tällaista kulutusta ja käyttöä, luonnonvarojen käyttöä enää pitkään, niin ihmisen on ihan pakko pysähtyä. Ja tämmöisellä pimeällä voimallakin on tehtävänsä universumissa, että se muuttaisi isosti vanhoja rakenteita. Ja ilman tällaista valtavaa pimeätä voimaa, että meidät ajetaan vaan siihen, että meidän täytyy alkaa luoda sitä uutta maailmaa, niin ilman tällaista pimeätä voimaa tämä muutoksen voima ei olisi ollut näin vahva. Me oltaisiin jääty edelleen siihen kulutusyhteiskuntaan ja luotettu siihen, että kaikki tuodaan meille ulkopuolelta ja meidän ei tarvitse silleen niin kuin muuttaa tätä meininkiä puhtaammaksi ja niin kuin, rauhallisemmaksi. Mulla on tullut kanavointina 2027, että se olisi semmoinen niin kuin aivan valtava uuden maailman vuosi. Ja kaikki muuttuisi silleen niin kuin ihan kokonaan. Ja intiaanien profetioissa, Rainbow-profetia, puhutaan lopun ajasta, jolloin ihmisellä on valittavanaan 2 tietä. Ja toinen tie on tällainen niin kuin ihan semmoinen ylikulutuksen ja mässäilyn sekä haureuden ja niin kuin julmuuden hyvin valheellinen ja kieroutunut tie. Ja toinen tie on rakkauden ja korkeimman tietoisuuden tie. Ja tämä pyhä tie johtaa uuteen maailmaan. Ja kuulutan nyt teitä kaikkia sieluja siellä, jotka tunnistatte tämän pyhän tien ja hengen tien omaksenne, että astuisitte uuteen maailmaan silleen ihan konkreettisesti, että luovutaan esimerkiksi tämän vanhan järjestelmän rahasta. Sillä rahallahan ihmistä eniten hallitaan. Niin kuin me siitä sitten vapaudutaan, eikä enää makseta veroja eikä käytetä sitä vanhaa rahaa, niin sillä tavalla me sitten ollaan paljon vapaampia. Joten kuulutan kaikkia yritysjohtajia ja ihan kaikkia siellä, että alatte myös sitä teidän yritystä miettiä uudella tavalla, että voisiko se toimia uuden rahajärjestelmän keinoin. Ja tämmöinen uusi rahajärjestelmä on jo luotu, joten laittakaa kaikki viestiä, jos haluatte kuulla siitä uudesta rahajärjestelmästä. Uusi maailma on puhdas ja viisas ja me pidetään toisistamme huolta, eletään yhteisöllistä elämää ja ollaan yltäkylläisyydessä. Tämä uusi maailma ei tunne tämän maan kaltaista ahdinkoa, masennusta ja kurjuutta. Uusi maailma on ihan
uskomattoman upea ja yltäkylläinen. Ja tässä uudessa maailmassa me aletaan viljellä yhteisöpelloilla ruokaa, lääkekasveja ja polttoainekasveja. Ja aletaan rakentaa uuden ajan kouluja ja parantoloita. Ja kutsuilenkin nyt kaikkia maiden ja tilojen omistajia, että jos teillä on jotain aivan ihania paikkoja, joita haluaisitte tarjota Valon valtakunnan käyttöön, niin ottakaa yhteyttä. Olisi niin hienoa, kun voitaisiin alkaa elää tällaista yhteisöelämää ja irtaantua kokonaan tästä vanhasta maailmasta. Semmoisia suuria turvasatamia luoda. Tämä maailma tarvitsee niin paljon tällaista turvaa ja meidän kuuluu ihmiskuntana alkaa nyt muuttaa maailmaa todella suuresti. Ja kutsun poliisia ja armeijaa, että tulisitte ihmisen suojelijaksi ja Valon valtakunnan suojelijaksi, ettekä enää palvelisi tätä järjestelmää, joka haluaa niin paljon pahaa maailmaan. Tekin siellä korkeammassa tietoisuudessanne suurin osa osaatte erotella, että mikä on kotoisin rakkaudesta ja korkeimmasta viisaudesta ja mikä on hallinnan sairasta väärinkäyttöä ja tuhoon vievää järjestelmää. Ja alatte elää nyt moraalin mukaan ja oikeasti suojella meitä, hyvyydessä eläviä ihmisiä. Tämä maailma muuttuu ihan niin suuresti, kun kaikki ihmiset vaan alkaa elää siinä uudessa totuudessa, jossa kuunnellaan moraalia eikä tämän vanhan hallinnon lakia. Ja kutsuilen myös kaikkia Kelan tätejä, että voisitte siellä olla sydämellisempiä. Tiedän, että teitä seurataan ja joudutte tekemään miten määrätään, mutta haluaisin herättää ihmisissä sellaista kuuluisaa sisua ja rohkeutta, että alettaisiin toimimaan oikeasti vaan siinä uudessa värähtelyssä, että tämä on minun tapani antaa päätöksiä, vaikka laki sanoisi mitä vaan, mutta minun sydämeni ei salli tällaista. Niin maailma kyllä alkaisi olemaan ihan erilainen paikka. Ja kutsun kaikkia osaajia, rakentajia, lääkäreitä, opettajia, että jos kuulette siellä sisemmässänne, että tämä onnellinen ja vapaa tie on teidän tie, ja haluatte alkaa rakentaa tällaista uutta maailmaa, niin tulkaahan mukaan sitten rakentamaan tätä ja astutaan yhdessä tälle uudelle tielle jo tänä vuonna. Tämä nykyinen maailma on niin hirveän sairas ja ollaan viemässä ihmisen vapaus ihan kokonaan, niin mitä pikemmin aletaan elää siinä toisessa maailmassa ja irtaannutaan kokonaan tämän järjestelmän kahleista, niin sitä parempi.